yhden kissa kai. Kyllä ne hengissä on, mä uskon, että ne on musta nuorempia. Niin. Tota, mut sit, että missä ne asuu siis. Niin, joo. Että tota, kun mä en saanut silloin äidin hautajaisiinkaan niiden kaikkien. Joo. Mä vaan tiedän niiden nimet suunnilleen ja sitten niin. Tota... Eihän niitä löydä, jos ei niitä tiedä osoitetta. Kun ei tiedä, missä maassa on edes. Joo, kyllä. Kyllä se yksi tuli sieltä tallasista pois miehensä kanssa ja perheensä kanssa, ettei ei jäänyt sinne, mutta sitten tämä